Meta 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 senna sanoa. Onko pizzas asia tai muka vikana? Älä alka minun pizzajani haukua. Sä vois varoa, mitä sanoa. Mitä sinä sanoa. Eikä pizzas asia ole muka makua. Sinä ei ole pakko täällä ruokalla. Se maistuu samalta, missä tahansa. Sä et tämä tapas special. Junior perkele! Aina joskus pizzaan lentele. Paksu rinta, karva juurineen. Tässä on herkku pizza. Maistuu jo matkalla. Kiitos, kiitos. Sinä kaunis suomi neito. Kiitos. Sinä lähtee treffi minun kanssa. Sinä lähtee. Tyttö suostuu. Yes, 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 yes. Helvetti. Tässä sinun kinkku pizza. Kasvis. Kiitos. Sinä olet niin kallis tyttö, että sinä saat euron alennusta. Niin bella amore. Sinä kaunis kahvi. Lähte minun kanssa huomenna ulos. Kahvi? No, se on ihan hyvä. Minulla kahvi on ihan hyvä, mutta sinä olet parempaa. Olle, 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 olle. Olle, Enrico on best. Olle. Francescana, tutti di mari. Margherita. Poco mole, un bolognese. Margherita. No, tutto sto toi in mie sconso. Ei se olla siin! Se on minun! Mitä helvettiä! Satana homo! Niljakke!